Kaipaamani tehomerkintä myös tuolle kaksikolle. Et yleensä jos joukkue johtaa 8-1, niin silloin itsekin haluat olla niissä talkoissa mukana. Mukana varmasti kautta ja mukava lopetus tuohon. Ei tiedä, lopetus, mutta ainakin saatiin vähän sitä ensimmäistä vertaiselta vedettyä. Näin on. Ja täällä kun puhutaan näistä tilanteista, niin siellä numero 82 Nanni Niemelä käy laittamassa pallon verkkoon ja tuo pallo haetaan sitten talteen. Ja siinä nähtiin Niemelän tuuletuksista, että tätä maalia on näköjään hamuttu. Joo, hyvin siinä pystyy kurhoamaan tuohon puolittaisen irtopalloon ja tuuletuksestakin näkee, että 8-2 kavennus, mutta että varmasti maistui hyvältä ja ikimuistainen hetki Niemelälle. Näin on.